vuotta 12 täältä Sirja Joonin ministrystä. Ja me ollaan nyt tänään tässä puhumassa teille asioista. Ja jos olet katsonut tuon edellisen videon, mä itse asiassa pyytäisin, että sä katsoisit tuon edellisen videon, niin sä pääsisit sisälle siihen, mitä me puhutaan sitten tässä videossa. Mä palaan tuohon, mitä edellisessä videossa vielä mainittiin. Puhuttiin siitä, että kun Jumala antaa meille lupauksia, niin Jumala aina täyttää ne lupaukset. Eli kun Raamattu sanoo, että Jumala ei ole niin kuin ihminen, että hän valehtelisi, vaan totisesti se, minkä Herra lupaa, niin sen niin kuin hän rutosti täyttää. Ja me puhuttiin keilaamisesta tuossa viimeisessä videossa, edellisessä videossa, ja sä voit ottaa Joonisen siitä. Tää oli muistaakseni lokakuuta, kun Herra rupesi puhumaan, lokamarraskuun siinä puolella Herra rupesi puhumaan siitä, että sun pitää mennä kisailemaan, ja sä olit joinkin verran ehkä sitä niin kuin jo miettinytkin. Ja me oltiin matkalla tuota Tampereelta tänne Espooseen päin, ja me rukoiltiin tämän keilaamisen puolesta. Raamattuhan kehottaa, että rukoilkaa niin kuin lakkaamatta, ja mehän voidaan rukoilla ihan oikeasti mitä asioita vaan, ettei se ole niin kuin vaan sitä, että olisi joku... Et ihan kaikkien asioiden puolesta. Ja siinä rukouksessa, kun me oltiin, niin mä näin hengessäni ilmestyksen, ja kun puhuttiin 300, niin jos et sä tiedä, mitä 300 tarkoittaa keilausmaailmassa, se tarkoittaa sitä, että on olemassa yksi sarja, missä on 12 heittoa. Ja silloin, kun sä heität semmoisen kuin 300, sen se tarkoittaa käytännössä, että nuo 12 kertaa sä oot heittänyt, kaikki niin kuin keilat on kaatunut. Eli yksikään keila ei ole jäänyt yhdelläkään kertaa pystyyn siinä 12 kertaa. Ja siitä sä saat 300 pistettä. Ja mä näin, ne merkitään tämmöisellä niin kuin rastilla. Ja mä näin, että silmieni edessä sen tulostaulun, ja mä näin, että Jouni heitti, ja ne kaikki kaatu. Ja mä sanoin tämän Jounille, että tulee päivä pian, milloin sulle tapahtuu tämä. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin tämä on aika iso juttu, että etenemisessä, keilaamisessa, että heittää tällaisen, että se ei ole mikään semmoinen, että se sattumoisin voisi tulla tai että olisi vahinkolaukaisu, vaan silloin sä oot jo mennyt kehityksessä pitemmälle. Ja tiedätkö, tämä toteutui. Ja tämä toteutui itse asiassa tässä ihan vähän aikaa sitten. Tässä meillä edessä sä et ehkä sinne näe, mutta tässä on tämmöinen taulu. Ja tämä on otettu 5.1. eli ennen loppiaista. Ja siinä on ensimmäinen sarja, jonka Jouni on heittänyt, se on se 300. Se on eka kerta sun elämässä sä sait 300. Mm. Ja tää oli se, mitä Jumala puhuu. Ja miksi mä tuon tän esiin sulle, on se, että onks Jumala puhunut sulle asioita sun elämässä? Sun työpaikasta, sun puolisosta, sun ehkä kyvyistä, sun lahjoista. Ja sanonut, että hei, että mä oon tarkoittanut, että sun elämässä tulee tapahtumaan tämmöinen asia. Ja näin varmasti tulee tapahtua. Onko sun elämässä ollut tämmöisiä tilanteita? Jos on ollut, niin ihan yhtä varmasti kuin toi taulu on tossa, jos Jumala puhuu, niin oikeasti ne tulee toteutumaan. Nyt on enää kysymys siitä, hyväksytkö sä sen tosiasian, että se ei tapahdu sun aikataulussa, vaan se tapahtuu Jumalan aikataulussa. Mä haluaisin niin kuin sen sanoa sulle, että älä epäile. Älä epäile yhtään ainutta Jumalan lupausta, minkä Jumala on antanut heiset kautta sulle. Koska jos sä hylkäät ne epäuskon kautta, niin tiedätkö, niin sä et tuu saavuttaa niitä. Raamattu puhuu selkeästi, että ainoa mikä miellyttää Jumalaa on meidän usko. Se, että me oikeasti vilpittömästi uskotaan, että hei okei, Jumala on puhunut nämä asiat meille ja me suostaan uskomaan. Ja tämä oli niinku osa tästä, mitä mä halusin sanoa, että luoda Jumalaan. Mutta sitten tässä on paljon muutakin. Mulla on Jumala puhunut niinku sitä, ja tässä ennen kuin mä aloin niinku aloittaa tätä videointia, että tämä vuosi 2012 tulee olemaan todella merkittävä vuosi niinku Suomen kannalta. Ja tämä tulee olemaan myöskin sun henkilökohtaisessa elämässä tosi merkittävä vuosi. Luku 12. Niin jos et tiedä, mitä se tarkoittaa raamatullisesti, niin sillä on semmoisia merkityksiä esimerkiksi, että se on niinku, tämmöisen täydellistymisen vuosi.
Eli siinä on niinku tämmöinen hallinnollinen täydellisyys, se merkitsee sitä se luku 12. Jos sä mietit, että mikä oli näin tämmöinen 12 luku Raamatussa, niin sä löydät aika helposti siellä, että siellä oli niinku Jeesus ja sitten oli 12 opetuslasta. Eli se homma niinku oli pihvi, eli siinä oli kaikki niinku elementit kohdallaan. Ja miettii sitä vielä, että todellakin niitä oli 12 ja yksi hän petti, mutta kun Jeesus on siinä yhdentenä niinku tekee sen, niin siitä tuli se 12. Se, mitä Jumala mulle puhui, että mä luen sulle. Tää on luettu monta kertaa varmasti, mutta ihan oikeesti, nyt on asiat pitää pistää Jumalan kanssa kuntoon tänä vuonna. Mulle Jumala sanoi ennen tätä, että julista se, että tää vuosi pitää niinku kaikkien ihmisten, niinku, jotka tuntee Jeesuksen, jotka on niinku Jumalassa kiinni, niin pistää oma henkilökohtainen elämä kuntoon kaikilla osa-alueilla. Nyt ei ole aikaa enää pelleillä. Ja mä koin tämän todella niin kuin, siis kehotuksena, mä koin todella, että nyt on niin kuin se vuosi, että mä en tiedä mitä tulee tapahtumaan ensi vuonna, meistä ei kukaan tiedä. Mutta se, että sun tulee tehdä se tänä vuonna kuntoon, erityisesti tänä vuonna ja pian, niin kertoo mulle vaan sitä, että totta kai Jeesus on tulon lähellä, mutta myöskin se, että me eletään nyt semmoista aikakautta, että nyt ei ole enää niin kuin millään tasolla aikapellellä. Ja täällä sanotaan, tämä on Jesaja 61. Ja Herra puhuu, että julista tämä nytte. Herran henki on minun päällä, niin mä luen englantilaisesta käännöksestä. Koska Herra on voidellut minut julistamaan hyvää uutista köyhille. Hän on lähettänyt minulle sitomaan särjettyjä sydämiä ja julistamaan vapautta vangituille. Ja päästämään pimeydestä niin kuin vangitut. Ja julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Herramme, meidän Jumalamme koston päivää kaikille niille niin kuin, lohduttamaan niitä kaikkia, jotka niin kuin, murehtivat tai itkevät ja jotka niin kuin, murehtivat Sionissa ja asettamaan heidän päähänsä niin kuin, kauneuden kruunun niin kuin sen tuhkan sijaan ja iloöljyn sen sijaan, että he niin kuin, itkevät. Ja ylistyksen viitan sen sijaan, että heissä on niin kuin epätoivon henki. Ja heistä tullaan sanomaan, että he ovat vanhurskauden tammet ja Herran istutus hänen kunniansa niin kuin kirkkaudeksi. Ja he rakentavat muinaiset rauniot, he asettavat niin kuin, tai pistävät niin kuin nämä ennalleen asetetut ne niin kuin alueet, jotka on niin kuin ollut erämaita, ne pistetään kuntoon ja he tulevat uudistamaan niin kuin, raunioitunut kaupungit, jotka on ollut niin kuin, jo sukupolvia tämmöisessä niin kuin, hävityksessä. Ja muukalaiset tulevat niin kuin, tavallaan niin kuin, sinun niin kuin, sinne laumaan ja ulkomaalaiset tulevat työskentelemään pellollasi ja niin kuin, viiniviljelysalueella. No mä vähän käänsin tätä tälleen vapaasti. Mutta oikeasti niinku se, että nyt on aika pistää niinku asiat kuntoon Jumalan kanssa. Jumala niinku mulle puhui, että jos sun elämässä on syntiä, niin se on poistuttava tänä vuonna. Se on oikeasti poistuttava tänä vuonna. Ja mitä se tarkoittaa niinku käytännössä on se, että oikeasti me otetaan vaikka se kynä ja paperi niinku meidän pihosta. Ja kirjataan ne asiat, ne ongelmat, mitkä meidän elämässä on ehkä ollut vuosikausia. Ne pistetään nyt ylös. Jos meillä on ihmissuhteissa ongelmia, sanotaan, että meillä on vaikka se olisi naapuri tai ihan kuka tahansa, puolesta tai kuka tahansa, niin ne asiat pistetään paperille. Ne tuodaan ensinnäkin Herran eteen. Ja sitten toisekseen ne käsitellään ihmisten kanssa. Mä otan tästä sulle sellaisen esimerkin, josta mulle Pyhänkin puhui silloin, kun mä olin parikymppinen ja mulla oli yhden henkilön kanssa semmoinen ajatus tai ongelma, että mä en hirveästi pitänyt hänestä. Ja mä ajattelin, mä muistan, kun mä kävelin semmoista metsätietä ja mä huokailin Herran puolelle, mä sanoin, että Jumala kiitos, että kun mä tuun niinku taivaaseen, niin siellä ei ole enää mitään ihmissuhdeongelmia, että onneksi ei tarvii niinku näistä enää murehtia. Ja mä kuulin heti, kun Pyhänkin sanoi mulle, että muuten, että jos et sä maan päällä pistä näitä ihmissuhteita kuntoon,
sun läheistes kanssa, niin sä et muuten myöskään tänne taivaaseen tule. Siinä vaiheessa mä olin niinku ihan järkyttynyt, että niinku, mitä Jumala voisi sanoa niinku tolla tavalla, että eihän sit voi. Kunnes niinku, sit Jumala niinku avasi mulle sanasta täältä ihan suoraan, että hei, että oikeesti, että jos sä vihaat sun peliä, niin sä oot niinku murhaaja ja tiedätte kaikki nämä kohdat. Ja myöhemmin ihmiset, jotka Jumala on vienyt taivaaseen, jotka Jumala on vienyt helvettiin, niin sieltä tulee vastaavanlaista todistusta. Että siellä on ollut ihmisiä suoraan viety helvettiin, joilla ei ole asiat maan päällä ihmisten kanssa kunnossa. Eli niistä täytyy meidän tehdä täydellinen parannus, eläkää rauhassa ihmisten kanssa, mikä sitten teistä riippuu, mutta myöskin selvitetään ne asiat, jos se meistä riippuu, niin oman kohdalta, ja sitten heitetään se pallo niille ihmisille. Tämä on ensimmäinen asia. Ihmissuhteet kuntoon, ehdottomasti. Ja sitten todellakin, niin kuin mä sanoin tuosta synnistä, mutta myöskin sitten semmoinen asia, että et, niin kuin me puhutaan aina täällä meidän ministeriössä siitä, että ollaanko me valmiit niin kuin uudistumaan. Eli nyt on niin kuin aika mennä sille niin kuin paikalle ja sanoa, että Herra, mä oon ehkä 30 vuotta ollut uskossa ja mä oon elänyt tällä samalla tyylillä ja tehnyt näitä asioita samalla tavalla, uudistassa mut niin kuin sä haluat. Tee sä se muutos, tee sä se uudistus minussa ja muuta mut kokonaan. Ja tee kokonaan niin kuin musta täysin uusi luomus. Tää on yksi tosi tärkeä, että sä annat nyt Jumalalle luvan muuttaa niin kuin sun ihan päivittäisiä asioita ja myöskin sitten kuka sä oot ihmisenä. Ja nyt mä tuun sit semmoseen asiaan, mistä Jumala sanoi ennen kanssa tässä, kun mä aloin tätä videoa. Sanoi, että Suomessa on tällä hetkellä semmoinen tilanne hengellisessä kentässä, että Pyhänkin murehtii tästä oikeasti, että meillä on hirveästi voimavaikutusta. Meillä ihmiset niin kun, ne haluaa Jumalan kosketusta, ne haluaa sitä, että Pyhänkin koskettaa heitä. Mutta Pyhänkin sanoi mulle, sanoi, että se on kaksi eri asiaa, että mä kosketan ihmisiä tai mä muutan ihmisiä. Ja Jumalan niin kun, todellinen halu ja Jumalan todellinen tahto ei ole vaan koskettaa sua. Se on hyvä asia, se on kaunis asia, mutta se ei riitä. Se ei riitä enää siinä, mihin me ollaan menossa. Se ei riitä tässä ajassa, että saat kerran kosketuksen niin kuin yhdessä kokouksessa. Se ei riitä, että sä kaadut lattialle. Se ei riitä, että sä täriset. Se, mitä Jumala haluaa tehdä meissä kaikissa, on se, että muuttaa sisältä ulospäin. Muuttaa sisältä ulospäin niin, että sä et ole koskaan enää sama, sä et ole entinen. Niin kuin siinä yhdessä laulussa sanotaan, että sun rakkauden voima tulee. Ja me muututaan kirkkaudesta kirkkauteen. Ja Jumala oikeasti haluaa, että se Galatalais 5 tulee toteen. Mikä on Galatalais 5? Galatalais 5 puhutaan hengenhedelmistä, niin puhutaan 9 hengenhedelmästä, joka tulisi olla meidän elämässä oikeasti semmoinen niin kuin todellinen, että se näkyy. Että oikeasti, että mä olisin sua kohtaan niin kuin käytännössä niin kuin ystävällinen, mä olisin niin kuin lempeä, mulla näkyisi ilo, mulla näkyisi kaikki se, niin kuin, esimerkiksi kun mä oon ihmisten kanssa tekemisissä. Että se ei ole vaan sitä, että me luetaan täältä Raamatusta näitä juttuja, vaan ne toimii käytännössä. Ja se mittari, että jos sä annat Jumalan tehdä tämän sun elämässä, niin oikeasti tämä vaikuttaa sun koko elämään. Se vaikuttaa, jos sulla on ongelmia ihmissuhteissa, niin sä annat Jumalalle tämän tehdä, niin kuin tämän työn tehdä, sä tulet huomaamaan, miten sun ihmissuhteet alkaa muuttumaan. Koska Jumala pääsee toimimaan sinusta käsin niissä ihmissuhteissa. Et enää elä sinä, vaan Kristus sinussa. Kirkkauden toivo. Ja se, että annatko sinä, nyt Pyhänkin kysyi sulta, haluatko sinä, että minä vain kosketan sinua, vai haluatko sinä, että minä muutan sinut? No. Mitä sinä haluat? Ja mä niinku tässäkin, kun mä puhun sulle, mä koen suunnatonta niinku murhetta siitä, että Jumala haluaisi tehdä niin paljon enemmän. Jumala haluaisi oikeasti tehdä niin paljon enemmän sussa, mussa, meissä kaikissa, mutta me ei anneta lupaa. Ja nyt on tämä vuosi on muutoksen vuosi. Ja Jumala oikein sanoo, että aina mun tulla nyt. Nyt tai ei koskaan. Now or never. Ja nyt on aika oikeasti pistää asiat kuntoon. Me ei tiedetä oikeasti, mitä tulee tapahtumaan ensi vuonna. Me ei edes tiedetä, niin kuin, mitä tulee tapahtumaan kuukauden päästä. Voi olla niin, että nyt me joudutaan tekemään nopeasti hyvin isoja muutoksia.
Ja aseta Jumalan eteen nämä asiat. Ihmissuhteet. Sun talous. Sun kutsu. Mitä sä teet tällä hetkellä? Oot sä töissä? Maallisesti? Oot sä valmis siirtymään oikeasti ikään kuin tyhjän päälle, mutta kuitenkin Jumalan varaan? Ja antaa kaikki. Oot sä valmis antautumaan 100-prosenttisesti Jumalalle? Nyt Jumala etsii niitä ihmisiä, jotka oikeasti on valmis heittää kaikki Jeesuksen tähden likoon. He eivät rakastaneet elämäänsä, eivät minä en sitä pitäneet. Ja he olivat valmiit ristin niin kuin kuolemaan asti. Oikeasti, ollaanko me valmiita oikeasti pistää kaikki Jeesuksen tähden likoon? Ja se on niin kuin, totta kai mä niin kuin puhun myöskin itselleni tätä. Ei tää ole vaan siitä, tai, että me niin kuin heitetään sulle, että sinä syntinen, muuten et ole syntinen sitten, jos tätä kuulet opetusta, niin Raamattu sanoo, että ne, jotka on tullut uskoon, niin kuin, te olette vanhurskaat. Te olette kuninkaallinen papiston pyhäheimo. Et älä niin kuin ajattele, että sä oot syntinen. Syntinen on se, joka ei tunne Jeesusta. Ja tähän loppuun, niin mä haluaisin rukoilla nyt sun puolesta. Että sä oot valmis tekemään täyttä totta. Ja oikeesti, niin kuin, tää on vakava paikka. Mä oikeesti koen, kun mä sanon tämän sulle, niin mä koen, että tää vuosi nyt kuntoon kaikki asiat Jumalan kanssa. Ja myöskin seurakunnat, oikeesti mä pyydän, että menkää polvillenne. Oikeesti, älkää pyörittäkö enää sitä, mitä te olette pyörittäneet. Menkää oikeesti joka kerta kysymään Pyhältä Hengeltä, kun kokoukset alkaa, mitä sä Jumala haluat tehdä. Mitä sä oikeesti haluat tehdä tässä meidän seurakunnassa? Miten sä haluat ilmestyä? Et olkaa niinku täysin niinku Jumalan varassa. Älkää olko enää oman inhimillisen viisauden varassa. Et kun siellä sanotaan, että oikeesti turvaa Herran kaikesta sydämestäsi, älä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Niin ei nojauduta enää mihinkään siihen, vaan nojaudutaan täysin Jumalaan. Joo Jeesus, mä pyydän Herra itseni, mä pyydän kaikkien meidän puolesta, kaikkien niiden puolesta, jotka katsoo tätä, jopa niiden puolesta, jotka ei sua tunne. Että Herra, he vois oikeasti antautua täydellisesti sulle. Herra, vedä sinä Pyhän Hengen kautta. Vakuuta sinä, Jeesus, heidän sydämelle, että kun suhun turvaa, niin ei ikinä tule pettymään. Herra, että sä et ole sellainen, että sä niinku tekisit jotain niinku virhetekoja. Sä et ole sellainen, että sä valehtelisit. Sä et ole sellainen, että sä heität niinku ojaan. Vaan sä todella niinku kannat, sä todella viet niinku työs loppuun. Kiitos Herra siitä, että jokainen ihminen, joka katsoo tätä, niin oikeasti uskaltaa niin kuin turvautua sinuun, uskaltuu antautua sinuun ihan täydellisesti. Kiitos Jeesus siitä. Kiitos Pyhä Henki siitä. Dorama sharedik helavassaan, tredik helamossot, tredik esseen. Tavon sharedik esseen helavassaan. En mä koe, että oikeasti mun pitää sanoa, että kun joku tätä katsoo, niin sä taistelet tällä hetkellä oikeasti. Sun sydän niin kuin vetää kahtaalle. Ja tavallaan sä tiedät sen, että sun pitäisi tehdä se. Mutta sun inhimillinen niin kun se ajatusmaailma sanoo, että hei, et mitä sitten, jos tämä epäonnistuu. Jumala ei epäonnistu koskaan. Oikeasti luota Pyhän Henkeen. Luota, vaikka se olisi se ajatus, mikä sulla on, niin kun, se olisi ihan järjenvastainen, niin uskalla tehdä se oikeasti. Uskalla niin kun, antaa Jumalan mahdollisuus niin kun, viedä sussa voittosahtoon joku semmoinen asia, mikä on oikeasti sun sydämen unelma. Uskalla tehdä se. Tapahtukoon sulle sun uskon mukaan. Ossi. Amen.